Joo. Mä etin mä sain mun äidin mökiltä kangaspuut. Ja nyt mä haluaisin siis laittaa ne mun kotiin. Ja nyt on semmonen tilanne, että mun pitäisi löytää ne täältä jostain. Sohvia. Noi siniset, tai oikeastaan nämä kaikki sohvat. Sitten noi meidän kauniit lounaspöydät. Astioita. Ja ne voisin näyttää ihan kohta ne astiat. Sen lisäksi valokalusta. Tässä on meidän äänitekniikkaa tarjolla. Ja sitten tässä on mun ylpeyden aihe rulo. Work it out.